No terve. Siitä se alkaa. Nyt ruppii puuta kuotumaan ruomakkaa. Tässä nyt meillä on kalustoa mukana, eli varasahoina on tää Vesseli, pikkuekko ja sitten tietenkin veteraani 242, mutta näitähän ei tietenkään tarvita, koska tämä 353 toimii varmasti hirmu hyvin. Tässä on itse asiassa nytten ihan viime päivinä noussut vähän niinku uudestaan tuo parin vuoden takaiset videot silloin, kun me tappelin tuon 353 kanssa täällä mehässä. Ja niihin on tullut kommenttia, varmaan ajankohtainen aihe. Mutta tosiaankin niin sen jälkeen, kun vaihoin silloin pois sen pienkonepensan, sen Tokmannin AG:n, niin ne ongelmathan loppu siihen. 98 ja 2% seoslaadukas 2-tahtiöljy. Sillä on nyt menty ja toiminut kesät, talvet, ei mitään ongelmia. Ei kyllä pitäisi käydä kehumaan sitä, en tiedä miten tässä nyt sitten käypi, mutta lähdetään kokeilemaan. No niin, päivän tavoite on saavutettu. Mehän sanoin äitille, että nyt me lähdetään vaikka yhden puun kuotamaan, että me saa sen homman käyntiin ja aluilleen. Siinä on nyt yksi puu kuovattu. Joko lähdetään kotiin. No ei sentään. Aika mukavalta tuntuu. Aika mukavalta tuntuu, joo. Mikä lintu pitää tuommoista iäntä? Dong dong dong. Niin, ei muuta kuin antaa sahan vaan nyt laulaa, jos kerta homma maistuu. On siinä pikkusen piippaa aina matkan varrella kuovettavana, mutta tuolla onkin sitten jo vähän pikkusen mukavempi koivua. Tässä on vähän semmonen kituinen paikka. Saa nähdä tosiaan, tuolla tulee sitten sitä kallioa, että miksi se siellä muuttuu, mutta tuo alareuna ainakin on parempaa.
Kävin tän 242 välillä, niin arvelin, että kokeillaan. Ei tullut tuohon 353 mitään vikkoa, mutta kokeillaan, miten tää naukas on. Vähän verrytellä tätäkin. On monen vuoteen ollut käytössä. Otetaan pikkuisen huikkaa tähän väliin. Huikkaa, niin jaksaa tehdä. Tässä on nimittäin vihreätä teetä ja hunajaa. Toimii aika hyvin. Tälleen janojuomana täällä. Kyllähän se tosiaan siinä tuo 242kin tuntuu, että se vähän nyt alkaa herkistymään, kun käy sahhomaan. Aina alussa on vähän tommonen nuhainen. On se kyllä vanha kuin taivas, eikä siitä ole semmoista suurempaa remonttia tehty, niin ei se ole ihmekkä, jos vähän alkaa olla jo paras terä pois. Tee on hyvä, kun tosiaan minusta se on parempi kuin kahvi, kun se kahvi tahtoo, että se sitten tullaan läpi. Tee niin kuin nesteyttää paremmin ja siinä kun vielä hunajaa, niin, ja oikeata hunajaa. Niin. Vieläkö sitä vesseliä kopaa siis? Emme ehkä lähde tähän kanssa nyt leikkimään. Kerkin jää sitten myöhemmin. Tällähän me tein silloin tosiaan, milloin me tein? Pari vuotta sitten vai viime talvenahan me tällä jyrysin muistaakseni muuten rannassa jotta pienempää puuta. Ja tähän alkoi silloin yskimään pakkasella. Ja joku sanoi, että siinä on, pistä talviasento, että siellä on läppä. Ja miehän aukasin tästä nämä koteelot ja ei löytynyt minkäänlaista läppää mistään. Ja mähän nyt kiinni. Sitten tiellä on tämmönen pikkunen metallilenksu, jota ei näköjään sormella sua. Sen kun sieltä napsauttaa tuolta, niin tieltä auki jää tää kotelo. Eli tieltä löytyy tämä sytytystuluppakin. Tiellä.
En tiedä nimittäin näkyykö kamera hallissa vielä pimmissä, niin sit me vasta tajusin, että voi vitsi, täällä on tämmönen läppä, jota voi niinku liuuttaa. Noin. Ja tuolla on auringon kuva. Me pistän kuvana, jos ei näy videona. Auringon kuva on tuolla. Ja sitten kun liuuttaa sen, ei se liian herkkä onneksi liukumaan, niin ei itsestään liu. Liuuttaa sen tuonne alas, niin tuolla on lumiukon kuva. Niin tuolta tosiaan, niin sieltä sen suop näkyy talviasento. Että kyllä siinäkin on semmonen joku lämmitysasento. Niin mä arvelin, että eihän tällä tee mitään, mutta kyllä siinä semmonen on. Ja kyllä se varmasti sitten sieltä puhaltaa lämmintä ilmaa paremmin kaasuttimella. En mä jää. Pitää tätä huvikseen kyllä testata tuossa, jos on jossain vaiheessa vielä tuossa kallion päällä on ohutta ripeloa, niin sitten testataan. Oikeesti tää mulla on sitä varten aina vaan mukana, että sit kun mulla menee voimat niin vähän, että minä en jaksa enää yhtään nostaa raskaampaa sahaa, niin tällä saa sitten vielä ne viimeisetkin voimarippeet silpastua jätettyyn tonne mehtään. Semmosta se on. Ei vitsi kun tuntuu hyvältä, nyt kun sai tää homman käyntiin. En kerennyt aamupäivällä, tämä nyt iltapäivälle tänne tuleminen, mutta minä sanoin tosiaan äitille, että me lähden vaikka yhden puun kuotamaan, mutta no kerkimme tosiaan täällä nyt pari tuntia olla reilusti. Mutta jos minä saan tää homman käyntiin, ja kun tää on saanut käyntiin ja vähän niin kuin nyt tuntumaa tuossa, kun tuntuu, että ei osaa saahauka pitää käsissä ja miten tällä pitää saada, niin pääsee vauhtiin, niin tänne on niin paljon helpompi tulla tuolta sitten seuraavana päivinä. Se on vähän sama kuin noissa urheilu- ja reenihommissa, niin se jos on pitempi tauko, niin se kynnys, sitten kun saat sen homman käyntiin, niin sitten se tuossa männä roilottaa mukavasti. Niin. Semmonen homma tänään, mutta minä tuossa jatkan vielä savotointia ja näistä hommista nyt varmaan sitten riittää tässä kevät-talven mittaan niin vielä videoita ja pitäähän näistä vielä ajokin täältä pois, että se on varmaan sitten jontikkahommia ja näin päin pois. Niin seurataan miten projekti etenee. Palataanpa tuossa seuraavalla videolla. Kiitoksia katselusta. Morjes.